Mä oon Maarit Huuska ja työskentelen johtavana sosiaalityöntekijänä SETAssa, sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksessa. No, vähemmistöstressi on sellaista niin kuin pitkäkestoista painetta ja ahdistusta ja stressiä, mitä ihminen kokee sen takia, että hän kuuluu sellaiseen vähemmistöryhmään, mihin voidaan kohdistaa ennakkoluuloja tai on tietty syrjinnän uhka olemassa. Ja se vähemmistöstressi aiheutuu sekä sellaisesta odotuksesta tai pelosta, että voinko kokea syrjintää tai sitten sellaisista menneistä kokemuksista, jotka on jollakin tavalla jäänyt mieleen kummittelemaan ja voi aktivoitua ja tuntua vaikka sellaisena ylivireystilana tai aiheuttaa niin kuin muita fysiologisia reaktioita tai jotain mielikuvia, pelkoa, ahdistusta. No kyllä. Tietysti hyvin pientä lasta suojaa usein se lapsen sellainen ehkä luonnollinen, hiukan minäkeskeinen maailma. Ja että se, jos on turvallinen perhe, niin perhe voi olla siinä niin kuin, tukena ja turvana, niin silloin ehkä pienen lapsen kokema vähemmistöstressi on usein pienempää. Mutta mitä niin kuin enemmän sellaista sosiaalista elämää ja mitä enemmän lapsen maailma avartuu ja hän liikkuu maailmassa ja eri tilanteissa ja koulussa ja muualla, niin ja ikään kuin tiedostaa muiden ihmisten ajattelua ja mielikuvia, niin silloin kyllä lapsi voi alkaa kokea vähemmistöstressiä ihan jo niin kuin ennen koulun menoakin. No, joskus lapsi voi vaikka pelätä, että mä en voi laittaa mun syntymäpäiville sitä kivaa mekkoa, koska sitten sukulaiset täti katsoo tai paheksuu. Eli ehkä sellainen pienikin lapsi voi aistia sellaista niin kuin toisten ihmisten asenteita ja sitä tunneilmapiiriä. Ja sitten lapsi tai nuori voi pelätä tai jännittää jotain tiettyjä tilanteita, vaikka koulun mennään yhdessä uimaan tai jotakin sellaista, missä se hänen ehkä identiteettinsä tai kehonsa voisi jollakin tavalla tulla esille. Ja moni lapsi tai nuori niin ehkä sillä tavalla reagoi, että ei halua olla minkään huomion keskipisteenä tai välttelee sellaista huomiota ja voi olla jollakin tavalla ehkä vetäytyvä. No, tietysti niin turvallistaa niitä tilanteita ja yhdessä lapsen kanssa niin kuin suunnitella sitä strategiaa, että miten lapsi pärjää jossain tietyssä tilanteessa, kun häntä jännittää, tai mitä voidaan niin kuin yhdessä sanoa vaikka, tai mitä lapsi voi puolustaa itseään, jos häneen kohdistuu jotakin kiusaamista. Ja sitten lasta ja nuorta voi tukea sillä tavalla, että niin kuin on hyvin myönteinen, lämmin ja arvostavaa sitä lapsen vähemmistöidentiteettiä kohtaan. Että jos lapsi on trans tai hän on sateenkaarilapsi, niin puhutaan myönteisesti transasioista ja queer-kysymyksistä. Ja voi myös ikään kuin yhdessä tutustua sateenkaarikirjon kulttuuriin. Että se voi olla hyvin tärkeää, että siellä on sellaisia sanoja ja näkökulmia ja roolimalleja, jotka voi lapselle olla sellaisia merkityksellisiä ja tärkeitä, niin voi yhdessä katsoa vaikka jotakin videoita tai voi olla ihan lastenkirjoja tai nuorille suunnattua kirjallisuutta, jossa käsitellään sateenkaariteemoja sopivalla tavalla, niin se voi olla hyvä apu.